monessa paikassa tullut matkusteltua muun muassa Taimaassa ja Meksikossa, mutta näin sekaisin olevaa liikennettä ei tullut muualla vastaan kuin täällä Jamaikan Montego Bayssa. Ajoneuvojen määrä on ne kasvanut räjähdysmäisesti, mutta teitä eikä alueita on paljon kunnostettuja, eikä tää vasemman puolen liikenne kyllä auta tätä hommaa ollenkaan. Ja tööttiä täällä painellaan ja huvikseen vähän niin kuin minuutin välein, että tervehdittäisi ihmisiä. Että mä tiedän, vielä ollaan hengissä ja koitetaan selvitä hotellille. Hyvää matkaa meille! Viiden päivän aikana ajettu 500 kilometriä ja kyllä nyt suomalainen mies yhden tämmösen puhjenneen renkaakin hoitaa kuntoon, kun sellainen tulee tilante, mutta se on vähän ihmetyttänyt, että täällä ei oikein Jamaikalla näkynyt turisteja missään. Ne on kaikki sillä suljettuja aitoja alueella, mutta ehkä siinä on joku syy. Mut nyt kun me pysäyttiin tähän, niin meitä jätiin turvaamaan tähän, ettei kukaan tuu sanomaan mitään tai viemään meitä jotakin. Mutta matka jatkuu taas. Morjes! Morjes! Viime viikolla oltiin tuolla vuoristossa ja etittiin yhtä turistipaikkaa, mutta eihän me sitä löydetty. Onneksi tuli pari poliisia maastoautolla ja pyöritteli päätä, että mihin nämä kadonneet turistit oikein täällä kuljeskelee. Ja kääntyi ympäri ja vei meidät oikealle tielle. Oltais varmaan siellä vieläkin, mutta matka jatkuu niin kuin näkyy. Löydettiin taas oikeaan paikkaan. Them say one love, come here and feel alright. And me not think no tourists lose no sleep at night. But down here in the ghetto everything uptight. Cause another one chat for nothing and what's wrong is right. 1981 Siaga visit the White House. Reagan promised money if the ganja him wipe out. The police crack down.